sä Tarja nyt sanot tästä? Tästä tuli kyllä oikein hieno. Mä oon oikein tyytyväinen. Mitä sä sanoisit koko projektista? No projekti oli kyllä todella mielenkiintoinen, että oli mukava oppia kyllä tekemään lumiveistoksia ja meillä oli monenlaista säätä ja sää yllätti loppupeleissä sitten vielä lämpöaallollakin, mutta silti me saatiin tämä projekti onnistumaan. Kai se sai ylennyksen, pääsi tänne Turkkiin. Mikä susta oli ihan parasta? Mä tykkäsin siitä lumeen polkemisesta. Se oli mun juttu. Mitä tällä kokemuksella, niin mitä tekisit toisin? Varmaan pitäisi suunnitella paremmin ja mutta en mä tiedä. Heidi, mitä sä nyt sanoisit tästä projektista? Mikä oli parasta? En minä tiedä, mitä mun pitää sanoa. Eikö, mikä susta oli parasta? Ihan omaa mielipiteeni. No varmaan se puunlakeminen. Joo. Oli se veistäminenkin kiva. Sä veistit kenen kanssa? Saulin. Ja tehtiin karhu. Vaikka joku luuli sitä elefantiksi. Mikä oli sinun erityistä osaamisen alaa siinä karhun veistämisessä? Varmaan ne kynnet. Koska mä osaan silleen pikkutarkkaa paremmin tehdä kuin sitten jotain isompaa aluetta. Ja kyllä se sitten, kun sai ne jalat paremmin näkyviin, niin sekin oli kyllä kivaa tehdä. Ja silleen itselleen helpointa. No, kerroppa Sauli nyt omiin sanoin. Miltä nyt tuntuu? Nyt on niinku urheilusuoritus tehty, niin ollaan... Kokemuksia lumenveistosta. Ainakin ensimmäinen kertahan se oli. Niin. Mikä oli parasta? En minä siitä tiedä, mikä oli parasta. Mutta... Oliko se, kun sait nakata minun päälle lunta? Se oli se päähetki ääni. Heidi tuossa kertoi äsken, että oli sinun kanssa veistänyt karhun. Mitä mielikuvia sulle jäi siitä? Miltä se tuntui? Ehkä se kun miltään tuntunut. Kyllähän se kun semmonen ala on alla, niin sehän jää aina sitä kivistelemään kaikkia. Niin sä haluaisit niinku viimeistellä sitä. Saulista on hyviä kuvia semmosia, että sillä on näitä tolokkia. Joo, semmonen voimamies. Mä näin. No. Mutta oli nyt niinku tältä talvelta tässä. Niin, ensi viikolla ei enää veistellä. Ei. Eikä juhannusviikolla. Ei, vaikka salunta saattaa sillä kyllä olla. Niinpä. Hyvä juttu. Mutta minusta on tosi kiva, että tähän saatiin tämä päätöstilaisuus nyt tämmöinen kuitenkin, ettei jäänyt kesken. Niin. Ja tämä on niin valaiseminen. Niin. Toivottavasti nyt lisparukkaa kattelee. Mm. Mutta on me taas jotakin ainakin hetkeksi aikaa näkyvää saatu tälle kylälle. Tässähän on niin. Muista sitten Eero sille videolle, että tämä on mulle tärkein hanke, on tässä mukana Verty-hankkeen kanssa yhteistyössä ja nuorten työpajan kanssa ja Vaalan kunnan kanssa. Ja...